No hetkeä tuon heräämään näin aikaisin, tai ihan tosi kamalaa. Pahin murheeni oli, että heräänkö tähän aikaan. Onneksi sain herättyä. Onneksi nukuin joku 4 tuntia. Se on parempi kuin ei mitään. Koska mun vaihtoehto oli se, että mä olisin nukkunut 0 tuntia ja mennyt samalla silmillä. Se olisi ollut ehkä kammalempaa. Mä luulen, että mä kiitän itteeni. Yeah. Tervetuloa lauantai-aamuun. Olen lähdössä kohti Puolaa tänään. Joo, tää on joku kylä nimeltä Rzezov. Mä en tiedä yhtään miten se lausutaan tai mitään, mutta ehkä se selviää tämän matkan aikana. 5/5 aamupala. Varmasti muuten rupee närästää heti kun pääsee vaan tuonne lentokentälle. Ei ollut muuta. Mä oon bussipysäkillä. Sen bussi olisi pitänyt mennä periaatteessa 3-4 minuuttia sitten. Mä en ole tosin yhtään varma, että mistä asti se tulee. Tuleeko se Helsingistä asti vai tuleeko se tästä vähän lähempää. Mutta mä rupeaa vähän jännittää, koska tässä pysäkillä on nämä pysäkiaikataulut. Niin tässä ei ole mitään merkkiäkään siitä mun bussista. Toivotaan, että se nyt oikeasti tulee. Muuten mä oon fakissa. Sitten mä joudun tilaamaan taksi. Ja Uberin. Takseissakin voi olla muuten vähän ruuhkaa, koska ihmiset on kuitenkin loppujen lopuksi vasta vähän aika sitten päässyt baareista himmaan. Joten rip meikä. Mä en jaksanut yhtään nyt tämmöstä. Ois sit siinä. Päivän ensimmäinen etappi suoritettu. Mulla on siis vaihto täällä Münchenissä. Mehän käytiin Münchenissä yllön jo Jessen kanssa tuossa aikaisemmin tänä vuonna. Tuttu lentokenttä. Hirveen iso. Milloinkohan Suomeen tulee niin iso lentokenttä, että siellä pitää mennä semmoselle junalla maanalle. Se on hienoa. Musta on niin kummallista aina mennä ulkomaille, kun täällä niinku tää röökin polttaminen on ihan fine. Ja kaikki nää tämmöset niinku merkit saa näkyy. Täällä on niinku tämmönen kamelin oma röökikoppi. Ei paljon Suomessa ole tällaisia ollut. Mulla on vielä suunnilleen 2 tuntia siihen, että mun lentokone on edes tossa. Sitten mä pääsen bordaamaan sinne ja sitten lähtee seuraavaan kohteeseen, joka on se... En mä tiedä miten se pitää sanoa. Mut se on pieni kydä Etelä-Puolassa. Mä en oo ikinä käynyt Puolassa, joten sinänsä niinku menee nyt sekin paikka sitten checklistalle, vaikka tää onkin tosi pikainen reissu. Mä oon lähes huomenna päivällä takaisin. Ja mulla on tää sama rumba edes. Mulla on huomenna siis vielä pidempi vaihto täällä lentokentällä. Joten nyt täytyis varmaan ehtiä jotain tekemistä, koska 2 tuntia ei jaksais kyllä istua täällä vaan. Tiimättä yhtään mitään. Pitäis syödä jotain. Fun fact tähän väliin. Mä rakastan hengata lentokentillä. Mun joskus pitkäaikainen haave. Se on nyt vähän mennyt, koska mä oon päässyt matkustamaan enemmän. Mut mun haave oli jossain vaiheessa se, että mä voisin matkustaa maailman kaikki isoimmat ja siistimmät lentokentät läpi. Sillä mä voisin elää siellä lentokentällä 12 tuntia. Siis kuinka turhaa. Niin se on kaikissa loppujen lopuksi ihan samanlaiset kaupat. Mut jostain syystä se lentokentällä oleva tunnelma on mun mielestä niin hieno. Varmaan siinä on se, että kun sä tiedät, että kaikki on lähes jonnekin matkalle. Ja sit se tarkoittaa myös aina itselle, kun pääsee Helsinki-Vantaan lentokentälle. Se tarkoittaa sitä, että sä pääset kohta matkalle. Ja lähes poikkeuksetta ne matkat on aina jotain tosi kivaa ja siistiä. Mutta nyt tosiaan pääsen nauttimaan tänään ja huomenna lentokenttä hengailusta, joka sinänsä se on ihan ok. 1 panini myöhemmin. Feels good, man. Tietysti mikä on puhdasta voittoa, nimittäin se, kun Netflix on niinku herra vuonna 2016 vihdoinkin saanut tehtyä jotain sopimuksia, että neillä on sisältöä, jota voi ladata offline-käyttöön varten. Tämähän on ollut siis ainakin Viaplaylla aika pitkäänkin itse asiassa ominaisuus silloin, kun siis jo vuosia sitten tullut sinne. Mä en ole kyllä Viaplaytä nyt pitkään aika itse käyttänyt, mä oon nyt vaan pysynyt tuossa Netflixissä, mutta nykyään täällä pystyy lataamaan sarjoja. Ei kovin monia, mutta siis ainakin kaikki nuo Netflixin omat jutut, ne on ladattavissa. Ja mä itse asiassa otin tän heti testiin ja mä oon ladannut tänne. Katoin äsken lentokoneessa. Tää on siis lentojen pelastus oikeesti. Latasin Amanda Knoxin, tää oli dokumentti, tää oli itse asiassa tosi kuumattava ja tosi hyvä. Suosittelen, jos kiinnostaa yhtään semmoset oikein randomit murhamysteerit. Sit mä oon katsoa tämmöstä sarjaa kuin Bloodline. Mä oon nyt 2 kautta kattonut himassa, tai siis 2 jaksoa kattonut himassa. Mä latasin nyt varmuudeksi ihan pirusti jaksoja.
mutta tää on ollut tosi tervetullut uudistus. Mahtavaa. Ja tää siis toimii toistaiseksi vaan tableteilla ja älypuhelimilla, joten ei onnistu läppärille lataaminen vielä, josta moni onkin valittanut, mutta me kaikilla on älypuhelimet melkeinpä, että suosittelen vaan lataamaan sen appin tähän tai ottamaan kun pädi käyttöön, missä se on niin toi on mun mielestä tosi vörtti. Onneksi täällä on wifi, mä voin tuhlata aikaa siihen, että mä julkaisen mun eilen kuvaamani vlogin, mitä te olette kattonut toivon mukaan. Ja vastailen sähköposteihin, mitkä on jäänyt rästiin. Se on himas tosi vaikea vastata, mä oon puhunut tästä aikaisemminkin, mutta sähköposteihin vastaaminen on tosi vaikeeta sen takia, että sulla on aina jotain muuta tekemistä. Sulla on videoiden editointi, sulla on videoiden kuvaamista, nauhoittamista, pelaamista, ruoanlaittoa, siis kaikki mahdolliset selitykset. Sitten kaikki sähköpostit jää. Mutta aina kun jossain reissussa, ihan sama missä, jonkun luona tai jotain muuta, niin aina löytyy aikaa silleen, että voi vastata sähköposteihin. Joten ehkä mä nyt käytän tämän ajan hyödyksi. Mulla on tässä vielä 2 tuntia siihen, että mun kone lähtee, joten... Sanokaa kaikki moi. Periskouppaan. Pitkästä aikaa periskouppaan. Tää lentokentällä on hyvä tulla aikaa. Kato. Siellä on monia tyyppejä. Te voitte bongata ittenne vlogista. Tervetuloa Puolaan. Huone pitää tsekata heti. Testis. Hyi ollakaan, täällä on se rööki. Täällä on vedetty röökiä. Hyi! Mutta toisaalta me ollaan Puolassa. Pakko sanoa, että hajusta huolimatta ensivaikutelma aika hyvä. Tää koko hotelli on varattu näiden juhlien vieraille, jotka tulee tänne. Mä kerron kohta lisää, mistä on kyse. Ja näkymä. Wow! Siinä on teille kuulkaa Puola. Zezov. Ne sanoo lentokoneessa, että tää on Zezov. Zezov. Joten tää on varmaan sit Zezov. Pakko sanoa, että looking good. On ainakin tilaa. Ja sit vielä kylppäri. Ei oo kylpyammetta. Fuck. Se on ollut kyllä niinku liian hyvä ollakseen totta. Nice. Ja nää pitää aina pölliä. Saippuat. Hei, näyttää hyvältä. Nyt selvisi, miksi täällä on se rööki. Tää on smokers room. Mä en oo nähnyt, että tällaisia olisi oikeesti enää olemassakaan. Ne tosi harvoin kysyy, että haluutko tupakoida huoneen, missä saa polttaa. Dubaissa on, koska siellä poltetaan tosi paljon, mutta täällä saa polttaa. Multa ei oo siis kysytty mitään. Mä en tiedä, kyllä mä tämän huoneen voisin vaihtaa. Ei se nyt niin pahasti haise täällä, mutta sit tulee vaan ekstra säätöä. Tää on ihan ok. Mut miettikää, että on oikeesti hotellihuoneet, missä saa polttaa. Nyt vähän ehkä harmittaa, kun ei polta, koska röökaaminen sisällä, niin no joo, en mä tiedä. Omassa tupakan savussa niin kuin nukkuminen ja kaikki muu, niin kuulostaa kyllä ajatuksen aika vastenmielisen. Joo, ihan hyvä vaan, että rööki. Ja tämän takia mä olen täällä. Nimittäin G2A on semmonen sivusto, mikä välittää erilaisia pelikoodeja ja esimerkiksi CSGO-skineja ja muita virtuaalisia itemeitä. On ollut niiden kanssa tekemisissä jonkun verran, siis silleen niillä oli suomalainen tyyppi siellä töissä, jonka kanssa mä oon niinku ollut yhteyksissä tosi paljon. Mulla on niinku tarjottu sieltä sponsoridiiliä niinku mun pelikanavan puolelle ja mun striimeihin. Mä en ikinä lähtenyt siihen, mut mä oon kuitenkin saanut sieltä erilaisia lahjakortteja, mitä mä oon voinut jakaa niinku mun seuraajille ja katsojille niinku mun pelikanavalla ja mun livestriimeissä Twitchin puolella. Jonka takia niin mut on kutsuttu myös tänne, koska mä oon ollut heidän kanssaan tekemisissä. Ja siis he maksoi kaiken. He maksoi lennot, he maksoi tämän hotellin. No kun mä oon varannut tämän koko hotellin tästä kylästä. Tämä on tämän kylän paras hotelli. Mä katsoin TripAdvisorista, joka on semmoinen sivusto, missä ihmiset voi arvostella 4,5 tähteä. Ja tää on oikeesti aika fancy. Oli aika hieno toi aula tuolla.
Ja ne on varoittanut koko hotellin ja ne on kutsunut tänne ympäri maailmaa vieraita. Ja tänään illalla, lauantai-iltana, on juhla heidän toimistollaan, joka siis sijaitsee tässä pienessä kylässä. Ja pakko myöntää, tosi kummallista, kun mä tulin lentokentälle, tosi pieni kenttä, ihan kuin olisi johonkin Oulun lentokentälle mennyt vaikka Suomessa, niin siellä oli pelkkää G2-aata kaikkialla. Musta tuntuu, että se niinku on tämän pienen kylän suurin työllistäjä tai niinku suurin veronmaksaja, jos ei muuta. Mutta tää oli semmonen tilaisuus, mikä ei niinku sitouta mua yhtään mihinkään, mut kutsuttiin tänne viettämään joulujuhlia, winter partyja, niin pakkohan mun oli sanoa joo. Ja nyt mä oon ensimmäistä kertaa elämässäni Puolassa tällaisella näkymällä tupakoijien huoneessa. En tiedä miksi, tän saa mitä varmaan auki, koska tähän vedetään röökiä. Juu, kyllä. Ei ton enempää, okei. Mä en oikein tiedä mitä mä saan ajatella tästä. Siis tällaisit niinku, en ois ikinä uskonut, että mun lennätetään jonnekin viettämään joulujuhlat. Mä lähden siis huomenna pois, huomenna sunnuntaina takaisin Suomeen, joten alright! Täällä on myös tarjolla jotkut tämmöset komplimenttarivedet. Mä en tiedä, onks tää niinku kummi näistä on hapollista ja hapotonta. Toi näyttää siltä, että se voisi olla still water, eli hiilihapoton, ja toi näyttää siltä, että se on hiilihapollinen. Ja kato, tossa se lukee, hyvä, still ja sparkling, meni just toistepäin. Eetu, onneksi mä huomasin, still, mä en välitä kivenäisvedestä niin paljon. Mä dodgesin. Voiko enempää olla tuhlaasta laittaa niinku, siis juomavettä, hapotonta vettä lasipulloon? Mut hei, meillä on täällä tämmöinen. Voi, nyt on niinku maailmanluokan meininki. Mulla on nyt jo laukku ihan täynnä, niin mä en oikein tiedä mitä mä teen tän kanssa. No, unboxa taas. Näillä on muuten täällä tämmösiäkin. Nää omistaa varmaan tää hotellin tai jotain. Musta tuntuu, että nää on niitä lehmäkarkkeja, lehmäkermatoffeita tai niitä, mitä saa Lidlistä. Muoto ainakin täsmäisi. Okei, okay, let's see. Tuntuu pahalta tuota näin hieno paketti, mutta se on tehtävä. Jännitys tappaa mut. Talvitakki! mä odotin jotain muuta. Mä odotin kaikkea sälää. No mut hei. Nyt on taas uusi sponsoritakki. Mulla on se Monsterin takkikin, niin nyt on... Joo, okei. Okay. Ei ollutkaan mitään muuta. Nyy! Mä salaa toivon, että siellä olisi ollut shampoo tai jotain ihonhoitotuotteita ja muita hygieniatuotteita ja vähän karkkia ja ehkä joku peli, ehkä joku konsoli, vaikka uusi älykello, mut takki. Kai toi takkikin menee. Mä arvasin, että nää on näitä pehmäkarkkeja. Itse asiassa aika 5x5, kun on niin pehmeitä. Mä tuntuu, että mä en oo synnynyt vuosiin. Miks? Nää on hyviä. Hirveen mälli toffeita. Nyt pitää käydä suihkussa, koska lennon jälkeen ihan poikki. Mä en aamulla jaksan käydä suihkussa. Mä kävin eilen illalla. Mitä menee ryysyneen olla. Joten suihkuun ja sen jälkeen mulla on yksi tapaaminen. Täällä. Ja sit alkaa ne bileet. Mä en tiedä, toivottavasti siellä bileessä kehtaa kuvata. Ehkä mä otan vaan kännykän sinne mukaan ja otan tätä kameraa. Mä en ole varma vielä. Okei, okay. Nyt loppu maiskutus. Sos! Tuli käyty tapaamisessa, syötiin, juotiin ja valmisteltiin itseämme tulevaan koitokseen. Mua varoiteltiin siitä, että hei Ed, it's gonna be a party till 8 a.m. Ja mä oon silleen, okei, okay. Niinku all nighteri. Mulla lähtee huomioon kone yhdeltä päivällä. Se on superpieni ahdas purkki ensin Müncheniin ja sit sieltä taas vähän isompi kone joku 6 tunnin odotuksen jälkeen. Mä en tiedä mitä tästä tulee. Mä en oo mikään heavy drinkeri. Ja sit jos pitäis niinku aamuun asti jaksaa, oh, there's some vodka fountains. Mä oon silleen, okei. Okay. Sit ne sanoo, että hei, jos sä kuvaat jotain, meidän täytyy tarkistaa se, joten mä jätän varmaan tän kameran pois. Mut otan mun puhelimen mukaan mun fisheye linssin. Toivon mukaan siellä on jotain semmoista, mitä kehtaa näyttää. Koska se on kuulemma tosi eeppinen juhla, mikä tänään on. Ja tosi niinku hullua. En ois uskonut, että olisin täällä viettämässä yrityksen joulujuhlaa. Pikku aikahyppy bileisiin. Keskittyneen norjalaisen ilme. Fuck you guys! This is easy!
uusi tilanteen! Helkkari. Ihan käsittämätön kanuuna. Siis todella huono olo. Täällä Puolassa mä en tiedä, vissiin ei saisi juoda vesijohtovettä. Joka on vähän sääli, koska tämmösinä heikkoina aikoina niin vesi tekisi hirveän terää. Täällä oli vaan se lasipullo. Eiliseltä. Mutta pakko vetää sit kivennäisvettä. Joka on sekin lämmintä, mutta se on sentään nestettä. Kello on vaille 11. Mun pitäis käydä nyt suihkus kohta, niin mä selviän. Mun pitäis luovuttaa tää huone ja ottaa mun kyy. Mitä helkkari? Puhelin soi. What? Come on. Respa soitti, että sun taksi on tässä 11. Mulla on 15 minuuttia aikaa nyt poistua tästä huoneesta, että mä ehdin siihen taksiin. Joten pakko mennä suihkuun. Miettikää, että siellä on tyyppejä, jotka on ollut siellä aamu 8 asti. Että ne on niinku lopettanut muutaman tunti sit. Juu ei. Aika mennä kotiin. Tai no ensin Müncheniin ja sit sieltä kotiin. Kuollut mies. Kuolleessa terminaalissa. Täällä ei ole ketään. Mä sekkailin äsken ihan helvetin kauan etsien tätä paikkaa, mistä mun lento lähtee. Seuraava lento lähtee siis 3 tunnin päästä Helsinkiin. Ja tää on ihan järjettömän kokoinen tää Münchenin kenttä. Mä en edes tiedä missä päin me ollaan oltu silloin, kun me ollaan keväällä käyty täällä, koska mikään näistä ei näytä yhtään tutulta näistä paikoista. Mut joo, nyt mä tapan aikaa. Täällä on vähän käsittämätön hedari. Kävin myös shoppailemassa. Löytyi tämmönen Polaroid-kamera. Siis Polaroid-kamerathan on ollut joskus ihan tosi kova juttu. Ja nyt vähän niinku palas muotiin tossa 1,5-2 vuotta sitten. Ja aika monilla on Polaroid-kamera, semmonen Instax. Ja nää on tosi kivoja. Ja mä oon kattonut aina silloin tällöin myös Polaroidin. Tää on siis kamera, missä on 32 gigaa muistia, oma akku. Ja se tulostaa suoraan ne kuvat. Tämmönen setti oli. Mä katsoin, mitä tää maksaa Suomessa. 150, ja sitten täällä oli semmonen elektroniikkapulju, niin mä ostin tän sieltä, maksoi 99, ja todellakaan huono. Joten nyt mullakin on tämmönen hipster-kamera. Tää näyttää oikeesti tosi kivalta. Ja täällä voi ottaa videotakin. Mun puhelin tippu lattialle. Se on näyttää alaspäin, mä en uskalla kattoo, että tuliko siihen särä. Fuck, Eetu. Mämmikoori. Mut niin, tossa on 10 megapikseliä, joten ei se nyt mikään kovin häppönen ole. Ja tommoset valokuvat, niinku tommoset tulosteet maksaa kaikki tyyliin mitä 30, 40, 50 senttiä kappale. Et sinänsä aika kallista, mutta toisaalta tänä päivänä kaikki on vaan digitaalisessa muodossa, joka on silleen vähän sääli, koska esimerkiksi mullakin kun teinivuosilta on kaivannut, tai siis mä oon halunnut niinku näyttää jotain kuvia mun teinivuosilta teille monissa mun videoissa, mut mä en oo voinut, koska mulla ei oo niitä enää. Ne on vaan hävinnyt, koska ne oli kaikki silloin tuli just digikamerat, ne yleistyi ja meilläkin niinku meidän perheessä kaikki kuvat otettiin digitaalisena ja mutsi on jonkun verran niitä niinku tulostanut ja laittanut niitä albumeihin, mutta sit siellä oli vaikka mitä kaikkea teinivuosien, irkkalleria vuosien kultaisia kuvia, joita mä en pääse koskaan näkemään enää, koska ne on vaan hävinnyt, joten ehkä toi vähän edesauttaa myös sitä. Okei, nyt mä tarkistan sen puhelimen. Luojan kiitos. Kiitos Jumala. Vihdoinkin mä oon kotona. 12 tuntia meni tämän päivän matkusteluissa. Se oli vähän liikaa ehkä. Etenkin kun kyseessä oli yhden päivän reissu. Se oli ehkä vähän too much. Too much to handle mulle. Mä menin Tai siis pahinta tässä on se, että suurin osa siitä päivästä oli vähän semmoinen venailu. Se lento, mikä tuli Münchenistä Helsinki, oli tunnin myöhässä. Me venattiin aika kauan siinä oli jo niin kuin koneen sisälläkin sitä, kun liikuttiin ja siellä oli hirveä ruuhka. Ja sitten siellä oli vähän pakkasta, niin sitten kaikki lentokoneet meni suppuun siihen, kun niiden kaikille laitettiin sitä jäätymisen estoainetta siipiin, joka hidasti sitä prosessia. Se on niinku kotiin mennessä, niin se on superrasittavaa. Etenkin kun sä tiedät, että se tulee olemaan himas tosi myöhään. Kello on tällä hetkellä lähemmäs 1 aamuyöstä ja mä oon ihan poikki. Tietysti asia voi vaikuttaa se, että tuli eilen oltua siellä yönvietossa, illanvietossa, joka oli niin kuin kaiken kaikkiaan aika eeppinen juttu. Moni voi ehkä miettiä, että noin, että oliko tää nyt vörtti, että sä olit niin kuin yhden päivän reissussa, sä menit käytännössä vaan bailaamaan sinne. Mut
mä oon tehnyt itselleni semmoisen lupauksen, että jos mulle tarjoutuu tällaisia mahdollisuuksia, tilaisuuksia, missä mä pääsen vaikka ulkomaille, niin mä tartun niihin kyllä heti, jos mä vaan voin. Koska se on mulle niinku... Tai siis siellä oli 1000 ihmistä, ja ne 1000 ihmistä oli niinku vieraita, ja jotka oli valittu sillä perusteella, että keiden kanssa ne on tehnyt töitä viimeisen kuluneen vuoden aikana. Ja siellä oli tosi paljon erilaisia ihmisiä, siellä oli paljon sisällöntuottajia, mä juttelin muutaman amerikkalaisen striimaajan kanssa, miettikää niitä. Ne on niinku tullut Jenkeistä sitä yhtä päivää varten sinne Puolaan, ainakin hevon huitsin kuuseen. Ja juttelin niiden kanssa aika paljon, ja mun mielestä oli aika jännä, oli niin erilaisia kuin minä. Tai mitä niinku eurooppalaiset ihmiset, tai vaikka suomalaiset, ruotsalaiset, joita on tavannut niin YouTubetta ja striimaa. Aika paljon niin kuin pääsin juttelemaan sellaisen tyyppien kanssa, jolla on tosi paljon vaikutusvaltaa. Se on aina vähän outoa tälleen niin YouTubettajana, joka vaan tekee näitä videoita ja pääsee tuommoisiin tilaisuuksiin. Niin sä näet tyyppejä, jotka on tehnyt joskus ihan sairaan isoja juttuja. Ja siellä oli monia erilaisia, sanotaanko, tahoja, jotka järjestää isoja CS-turnauksia tai ylipäätään eSports-turnauksia. Ja niiden kanssa pääsin niin juttelemaan, että Se oli tosi siistiä, ja toivon mukaan se avasi mulle niin kuin jotain ovia siihen, että mä sain muutamia tosi hyviä niin kuin kontakteja, joiden kanssa me juteltiin vielä niin, kuin niin pitkälle ne asiat, että jossain vaiheessa pitäisi varmaan niin kuin nähdäkin. Ja kyllä sit mulle jäi käteen, krapula lisäksi tietysti niin kuin, uusia tuttavuuksia ja toivottavasti uusia mahdollisuuksia tulevaisuudessa. Ja tietysti tää vlogi, toivottavasti olette tykännyt katsoa. Meikäläinen nyt chillaa tässä hetken, räplää uutta kameraa, mikä mä sain, mutta jätetään se. Musta tuntuu, että se pitää ladata, siinä on akku. Joten jätetään se vaikka johonkin toiseen vlogiin, mutta nähdään taas pian.